Ahaa! Te lainsuojattomat. Vapiskaa jälleen kaulusta. Iso lepakkoinen lerst, tai siis käsi teille kaikille. Tänään vedetään Batmanin lailla turpaan. Moro! Kuole saatana! Bam, bitch! Mä en pysty muuten operoimaan nyt yhtään robottia. Well, this is bad. Tää ei nimittäin ota tosta läpi. Täytyy kähtää nenää. Batman! Ettekö kato mun nivu siitä? Kato tätä. Batman! Mitä se kursori edes on, vittu? Well, Batman! Batman! Älkää hyökkäätkö, Batman käyttää nenää. Batman. Batman! Na-na-na-na-na-na-na-na, Batman! Batman! Mihin? Batman! Na-na-na-na-na-na-na, Batman! Panssarivaunu stealthia, Batman! Panssarivaunu on parhaita, Batman! Na-na-na-na-na-na-na, striikka on ohi, hän ei huomaa, kun pillarit kaatuvat. Na-na-na-na-na-na-na, yllätysyökkäys panssarivaunua kohtaan. You are here. I'll find a child. I'm the last in mask. Na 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 Batman, panssarivaunu, na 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 na. Ei mitään järkeä. Au. Sneak attack, kattokaa. Auto, älä jätä. Tai siis, Batman! Aistin, että täytyy vetää vähän turpaa. Oh, Jesus, fuck, what? Okei, tämä ei ole hyvä. Okei, mä mennään takas. Okei, seis. Sattuu, luodit. Mitä vittua? Mä haluan kuvitella, että noi jutut, millä noita tukeja ammutaan, ettei ne kato kuole. Ups, anteeksi. Ei pitänyt tehdä noin. Nämä nimenomaan. Et noi jotain sellaisia niinku tän kokoisia dildoja, mitkä vaan lentää silleen ilman halki niinku pfiuu. Suoraan niitten perseeseen ja sit on silleen Okei, I'll never do crime again. Ups, anteeksi, niinku on vähän vahingossa tosta. Saattaa mennä patsas kans. Anteeksi. Anteeksi, voin mä auttaa teitä herrasmiehiä jotenkin. Okei. Okay. Löysiks mä oikeesti easter eggin? Holy shit! Kattokaa! Se on Jokerin naama. Sitten mä katon poispäin takas. Normaali. Toi on awesome! Cool. Sitten kun minä huomasin, niin olin huomannut. Fear multi takedown. It was at this moment that Devin knew. He fucked up. Ne kyseenalaistaa mun lepakkoisuutta. Hei, pyllistää. Hup! Ahaha! Mä saan jostain! Mä saan jostain! Mä saan ne! Batman! Mitä? Vittuu tää joyridaa tää siellä. Nyt loppuu tollanen hauskan pitäminen. Fun police is here. Who told you you could have fun? Se on joku niistä henkilöistä varmasti, ja mä en tykkää tästä. Minkä takia niitten täytyy vittu puhua ihan koko ajan? Ei mua kiinnosta se dialogi niin paljon, kun sen on kuullut kaiken niin monta kertaa. Shut the fuck up! Please! I can't switch it off. I have to listen to this fucking bullshit. I don't want to. It's making me unmoist. Na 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 ribule. Keep hiding. You're safer that way. He's too dumb to figure that out. Did you just call me stupid? Who's stupid now, you poopy head? Let's talk. I'm on internet. I'll tell you everything. Oh God! Thank just you. Just don't step on my face. Ah!
Varo. Rupas näyttää sulle vähän epätoivoiselta. No toi oli vähän huono. Näkymätön seinä, et testi sen vaan. Kun ei Batman tapa ketään, niin vittu yliluonnolliset voimat estää asioita putoamaan katolta ja kuolemaan siihen pudotukseen. Hei, jos joku putoo katolta, niin en mä sitä tapaa. On se vittu asfaltti, mihin se osuu, kun se pamahtaa sen bats. Löi sitä niin kovaa, että se lesi auto alle. Kattokaa sitä. Oottes koskaan ottanut niin kovaa turpaa, että ootte lentänyt auton läpi? Batman kaivaa Batmanin nenää. Batman away! Kuoli kyykkypaska asentoa. Se otti niin pahasti turpaan, ettei se edes ehtinyt kaatua. Se on vaan tossa vittu! Nyt te kuolette kaikki vittu. Get fucked! Sitten, haluuks sä vielä? Haluuks sä vielä vittuilla mun? Kuka vittu sä oot? Helvetti. No, mitä se nyt? Didn't I just tell you? So, you wanna like, Breaking. There we go. Ei, mä haluun kaivaa sun. Haluun kaivaa sun nenää. Pysy paik. Ei, tänne näin. Seis. Seis. Mere. Whoops! Ei Batman tapa ketään, niin vittu yli. Are you guys okay? Oh, Jesus Christ. I'm sorry. Hope you can swim. Please. Please, no. Barbara, it's me. Bamba, it's me. Batman. I'm just gonna let me. Get me. Barbara. What's happened? She's gone, Alfred. Don't let Miss Gordon's death... Don't let it be for nothing. Oi! I'm having a moment here! That's it! Everyone dies! Muistakaa lapset, mikään ei piristä pahaa tunnetta niin paljon kuin jonkun vitun mulkun turpaan vetäminen. Vitun poliisiauto tulee päin. We're supposed to be peaceful. Sori Harviden, mä en oikein kuunnellu mitä noi tarkoitti, mut kiva et sä flippailet siellä kolikkoa sillä aikaa kun mä vedän sun kavereit turpaa. Keep it together. We can't wait to walk. Moro. Get out of my way. Or I deal with you myself. Hey Two-Face! Mä heitän kolikkoa nyt! Hey Two-Face, mä heitän kolikkoa nyt! Kruuna mua kiinnostaa! Ja Klaava mua ei kiinnosta! Arva kumpi tuli. Riddle me this, detective. What do bats do when they're at home? Fuck you, mom. You know what?
I wanted you to destroy the robots. I did it. It's all part I did it, did it. Hey, arvatkaa kuka mä oon. Hei, kaikki. I wanted you to destroy the robots. Hey, Batman. Käytä sun autoa ja teet tää palapeli. Se oli tosi vaikee. Ai Fisu, eikö Fisu on sellainen. Ei, mä oon Fisu, mikrokokki koulu! Pistää kakkaa mikro! Vittu, nyt turpa kiinni. Bullet shield! Hei, Batman! Mä toin mun tuulettimen. Sano sit, jos sulla on kuuma, niin mä voin tehdä tälleen. Okei. Mä lopetan. Oho, mulla viittaa oikeesti vähän reikä. Vittu noin käveli päällikköinä sisään, ei saatana, te saatte niin paljon turpaa just nyt. Toi on niin kiva, heittää ne ilman tolleen ja sit vaan. Katkaa tää jätkä vittu. Tuo kulmas, sitä ei kiinnosta oikeesti, sitä ei paina huolet. We'll take him down together, Robin. Epi. Nyt mä painelen väärin napulle taas perille. Seis! Batman! No nyt, nyt ei tästä kombatista tullut jostain syystä jota, niinku yhtään mitään. Taas! Näittekö te mitä siinä tapahtuu? Mä odotin, että se toinen läskijätkä tulee hyökkäämään. Sit se kamera heittää aivan 180 astetta niin, että mä en näe tuleeko se sieltä enää vai ei. Ja sit se oli tulos jo. Jos sulla on kombatti, missä on hyvin tärkeää olla tietoinen siitä mitä ympärillä tapahtuu, niin minkä takia sulla on automaattisesti kääntyvä kamera siinä? En mä sitä turhaa laita mun sivulle. Multi-fear takedown! Get fucked! Motherfuckers! Ai se heittää toisen äijän mua päin. That's cool. Mä ajattelin, jos mä ehtisin vetää sitä turpaasi maas. Ja jälleen kerran seinä. Pidä! Se kamera! Paikallaan! Vittu! Kamera, paikallaan. Please, paikallaan. Ei. Kun paikalla. Vittu sentää. Paikallaan. Jälleen kerran. Ja mitä? Nyt seis! Nyt vittu välitön seis! No en dotkee, jaha. Noniin. Sitten! Nyt ei kerkeä, nyt vedetään turpaa. No, nyt mä kyllä... Mä painoin sitä counteria! You have failed to stop me, Batman. Now Gotham will fall. Actually, Scarecrow, I was the one that was falling, to be precise. Gotham will fall. Oh god! Ah! I fell! Just like Gotham will! Liene uni! Hei, nyt oikeesti! Se oli kerran ok! Please! Fuck it! I resign! Fuck this! God! Ainoa syy, miksi mä haluan vetää näitä kaikkia ihmisiä tässä pelissä turpaan, niinku näitä kaikkia pahiksi, on se, että toi vitun radio communication olisi vittu sekunnin hiljaa. Se on se ainut syy, minkä takia mä aion 100%ittaa tää. En sen takia, että mä voin olla jossain vaiheessa mun myöhäistä elämääni vanhuksena kattoo silleen, että ei vittu, mä vedin 100%isesti Batman Arkham Peniksen. Ei sen takia, että mä voisin mennä killille, että hei killi, kato, mä oon pelannut Xboxilla niin vitusti Batmania.
En sen takia, että mä voisin mennä sille Riddlerin ääninäyttelijälle. Hei, Riddlerin ääninäyttelijä, kuka ikinä mulkero oletkaan sun vittun äänes kans? Haista vittu, mä pelasin kaiken läpi. Vaan just siksi, että vittu täällä olisi hiljasta. Onks toi ollu hiljaa? Onks toi kertaakaan ollu hiljaa? Onks tos ollu yhtään hetkeä? Kun tohon ei tulisi jotain vittu valkoista tekstiä, missä joku hei, toi toivottavasti Batman ei sejoita sen 3 metrissä munaa mun perseepakarojen väliin. Hehe, Scarecrowlla on huma naama. Hehe, mä tykkään leikki kakassa. Vittu! Anteeks. Mä haluun avautua.